Rauha kaikille. Nyt me rukkoillaan vielä tässä ja kiitetään Jeesusta, että meillä on tänään hyvä päivä ja Herra tulee meitä siunaamaan myöskin tässä kokouksessa ja koskettamaan väkevästi. Kiitos Herra. Rakas taivallinen Isä, oi kaikki vallatias, pyhä, elävä Jeesus Kristus Herra. Herra, me olemme tulleet sinun pyhien, kaikki vallatiaan, kaikki tietävien kasvojasi eteen tähän aamuhetkeen. Kiitos, että sun henkesi on täällä tänään. Herra, sä oot ihan alusta alkaen siunannut meitä. Ja Herra, sun henkesi ihana virvoittava voima virvoittaa meitä tänään tässä kokouksessa. Kiitos, Herra, että sinun henkesi kun virtaa, siinä on myös parantumisia, Herra. Siinä on valtavia vapautuksia, Herra, kun sä vapautat ihmisen kaikesta kahleista, syyllisyydestä, annat uuden elämän siunauksen virrata ihmiselämää. Kiitos, että tänä päivänä sun henkesi tekee väkeviä tekoja täällä Jeesuksen nimessä. Herra, sä siunaat jokaista, joka on täällä tänään Jeesuksen ihanassa nimessä. Kiitos siunauksestasi, Herra, Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja tosiaan ollaan rukouksen hengessä, Herran henki, kun oikein rupeaa valtaamaan, niin siellä kuule koronatkin lähtee. Aamen. Et kaikki on mahdollista silloin, kiitos Herralle. Sana, jonka on saanut sydämelleni, kun olen miettinyt ja rukoillut ja etsinyt Herran kasvoja ja nimenomaan sitten tätä kokousta varten Herran edessä, että mikä olisi se sana tälle hetkelle, tälle porukalle. Lähdetään liikkeelle vanhasta testamentista, sen Mooseksen kirja, viides Mooseksen kirja 32-47 sanoo näin. Tässä on hyvä ajatus, minkä otan sen alkupuolen. Ne eivät ole teille turhia sanoja, vaan niissä on teidän elämänne. Näiden sanojen varassa te elätte kauan siinä maassa, jota menette ottamaan omaksenne Jordanin tuolta puolelta. Eli Herran vakuuttaa, että Herran sana ei ole turha. Se ei ole turha. Se, mitä Jumala on puhunut aikainsaatossa, se on pantu paperille ja se on niin ja aamen. Kiitos Herralle. Ja nyt neljäs Mooseksen kirja. Myöskin sitten 23:19-20 sanoo näin, että ei Jumala ole ihminen, että hän valehtelisi, eikä ihmislapsi, että hän katuisi. Sanoisiko hän jotakin, eikä sitä tekisi? Puhuisiko hän jotakin, eikä sitä toteuttaisi? Eli näin sanoo sana. Eli kun Jumala on puhunut, mehän luetaan uutta testamenttia, se on Jumalan puhetta. Se on siis Jumala puhunut sen sanan. Vaikka ne on Paavalin, Pietarin kirjoittamia, mitkä on kirjoittaneet, mutta Jumalan henki on puhunut heidän kautta. Se on täysin Jumalan sana. Kiitos Herralle ja se mitä hän on puhunut, sen hän toteuttaa. Ja hän auttaa ihmistä. Sitten sanotaankin 20. jae, että katso, minä olen saanut tehtäväkseni siunata sinua. Herra on siunannut, enkä minä voi sitä peruuttaa. Ja tänään tässä kokouksessa sun yllesi tulee Herran siunaus, koska minä olen saanut tehtäväkseni siunata sinua. Ja tätä siunausta ei peruuteta. Kiitos Herralle. Halleluja, se on valtava. Nyt. Kun me luetaan Raamattua ja katsotaan Herran sanaa, koska hänen sanassaan on se siunaus, se on se siemen ja se voitelu ja voittovoima on Jumalan sanassa. Ja nyt tuo Jumalan sana on aina tapahtumien perusta. Ja se on niin, jopa niin ehdottomassa mielessä, että Herran sana on sama kuin Herran teko. Herran sana on sellainen, joka ylläpitää, luo kaikkea elämää, kiitos Herralle. Se synnyttää elämää, se on niin valtava sana ja siunaus
kun Herran sana ilmestyy, niin kuin meidän omassa elämässämme on, sinun ja minun elämässä on Jumalan sana ilmestynyt kerran, joka, ja se on saanut aikaa uudesti syntymistapahtuma. Me ollaan uudesti synnyt ylhäältä, jolloin kaikki muuttuu. Se on niin voimakas se sana, kun se muutti kaiken. Siinä yhdessä laulussa sanotaan, että hän muutti kaiken. Niin kyllä se on valtava, kun ajatellaan, miten syntielämä, sotkut, moskat, roskat, kaikki jäi. Uusi elämä Kristuksessa otti osansa, antoi siunauksensa. Se toi muutoksen elämää. Ja kyllä se on semmoinen elämä, että ei tätä pois antaisi. Kiitos Herralle. Joo, ja vielä sitten, kun ajatellaan se, mihin meitä viedään. Iankaikkiseen elämään taivaaseen. Eli me emme ole matkaamassa kadotukseen, vaan me ollaan matkaamassa taivaaseen. Jeesuksen luo. Kiitos Herralle. Hallelujaa. Ja nyt Raamattu puhuu, miten Jumala ennen puhuu rovettojen kautta, niin kuin hän tuossa, missä mä luin, puhuu Mooseksen kautta. Niin nyt Raamattu sanoo viimeisinä päivinä, eli viimeisten päivien ihmisille, niin kuin Raamattu kertoo jo silloin Jeesuksen syntymästä, alkoi viimeiset päivät olla. Ja nyt näiden viimeisten päivien ihmisille Raamattu kertoo, Jumala on puhunut pojan kautta. Ja tästä hebrealaiskirje 1 ja ensimmäinen luku, ensimmäinen jae eteenpäin sanoo näin, että Jumala puhui muinoin monesti ja monin tavoin isille rovettojen kautta. Näinä viimeisinä päivinä hän on puhunut meille pojan kautta, jonka hän on pannut kaiken perilliseksi ja jonka kautta hän myös on luonut maailman. Poika on Jumalan kirkkauden säteily ja hänen olemuksensa kuva. Ja hän ylläpitää kaikkea sanansa voimalla. Toimitettuaan puhdistuksen synneistä, hän on istuutunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa. Hallelujaa. Ja nyt kun ajattelit, että hän on toimittanut puhdistuksen, se on perusteellista puhdistusta. Eli silloin ei jää mitään sinne sydämen maaperään. Eli ihminen, kun Jeesuksen luo tulee, niin kyllä Jeesuksen veri on niin voimakas ja Jumalan sana on niin väkevä. Se puhdistaa. Se puhdistaa kertakaikkisesti, niin kuin perusteellisesti se ihmissydämme, ettei tarvitse kuule enää penkoa omaa elämää eikä menneisyyttä, vaan saa luottaa siihen, että Kristus on toimittanut puhdistuksen minun synneistäni ja se on tehty. Niin ja aamen. Kiitos Herralle. Hallelujaa. Ja nyt, kun Jumala puhuu meille tänäkin päivänä Raamatun kautta, niin hän puhuu meille pojan kautta, joka tuo täydellisen ilmestyksen, täydellisen valon hän tuo ihmisen elämään. Niin kuin Johanneksen evankeliumissa ensimmäinen luku 16 jae ja eteenpäin sanoo näin, että hänen täyteydestä, eli Jeesuksen täyteydestä, me kaikki olemme saaneet osamme. Ja armoa armon päälle. Mulle tuli mieleen tästä armoa armon päälle. Muistan aikoinaan silloin 80-luvun alussa, kun tuli uskoa, jäi eräs Toimi Yrjölän rukous voimakkaasti mun mieleen, kun hän siunasi minua rukousalttarilla, niin hän rukoili ja sanoi, että anna korkoa koron päälle. Ja tässä sanotaan näin, että olemme saaneet armoa armon lisäksi, sanotaan tässä. Eli korkoa koron päälle, armoa armon lisäksi. Eli Jumala on niin armahtavainen ihmistä kohtaan, jonka hän on pelastanut. Et monta kertaa meillä on semmoinen, sanotaanko näitä, väärä käsitys Herrasta. Meillä on semmoinen käsitys, että varsinkin monilla suomalaisilla, en tiedä mistä se johtuu, ehkä meidän kulttuuri on sitä, että meillä on Jumala, joka on niin ankara. Me mielletään Herra monta kertaa esimerkiksi ankaraksi, joka etsii koko ajan vikoja ja kaivelee meitä. Ja me ei koskaan olla riittäviä. Hänen mä en niin kuin riitä koskaan. Ja se tuo sitten meille monta kertaa ongelmia meidän Jumalan suhteeseen.
Kun me tajuttaisiin se, että hän on mut tällaisena ottanut, päineen ja sorkkineen, kiitos Herralle. Eli kaikki on Kristuksen, me ollaan Kristuksen omia. Ja me saadaan armoa armon lisäksi. Eli hänen sanansa silloin, kun sulla on ongelmia, vaikeuksia, ahdistuksia, Jumalan sana on se, joka kantaa sinua. Se sana kerran kanto, niin kuin me luetaan Raamatusta ja nähdään Pietarin. Kun ajatellaan, miten Jeesus siellä kävelee vetten päällä, tästäkös Pietari innostuu? Käske munkin tulla. Kyllä, jos mä olisin ollut tuossa veneessä, niin olisin kyllä pompannut Pietarin mukana. Kyllä olisin halunnut kokeilla. Ja Jeesus sanoi vaan tule. Mutta ajattelee, se käy hyvin esille se inhimillisyys, niin kuin Pietarinkin elämässä, kun hän katsookin niitä aaltoja. Joskus niin kuin meidän elämässä myrskyä. Ja kuitenkin me ollaan saatu sana Herralta, meistä huolehditaan, meille annetaan siunaus, meitä siunataan ja näin poispäin. Mutta kun myrskyää, niin voi että ei tästä mitään tule. Ollaan kuin Pietari, joka katsotaan myrskyihin ja sittenhän se tietenkin upottaa. Kun tulee inhimillisyys meidän elämään, alkaa upottamaan. Koska meissä oleva se inhimillisyys ei kannata, vaan Jumalan sana kannattaa. Eli jos olisi katsottu Jeesukseen, niin kuin Jeesus sanoi Pietarille, miksi sä epäilit? Jos sä olisi katsonut Jeesukseen, Jeesuksen täytyy ottaa kädestä kiinni, että jälleen kanto. Kiitos Herralle se kanto, halleluja. Kyllä oikein tekisi mieli, että kuule, jos näin saisi kokea sitä, niin kyllä heittelisin kuperkeikkaa siellä järvellä, kuule, kun kävelisi siellä. Ne on niin valtavia tekoja, mitä Jeesus teki. Ajattele, kun Jumala itse tuli taivaasta. Onhan tämä jotain valtavaa, kun Jumala tuli. Eli siis ei ole kysymys jostain pikkujutusta, vaan Jumala tuli alas ihmisten keskelle. Otti tämmöisen tämmöisen kehon, mikä meillä on, ja eli tässä kehossa. Ja Elia oli ja vaikutti ja teki valtavia ihmeitä ihmisten keskellä. Ja lopuksi sitten vielä kerta kaikkiaan sovitti meidän synnit Golgatan keskimmäisellä ristillä ja toi meidän elämään vapauden. Halleluja. Se on valtavaa. Eli armoa on saatu armon lisäksi. Jos sinä ajattelet omaa elämää, miten se armo näkyy mun elämässä? Niin jos mietit vaan, minkälainen olet uskon elämässäsi ollut, niin kun olet rehellinen, niin sinä huomaat, kyllä sinä olet armoa tarvinnut. Kyllä tämä tämmöinen vaan on, kyllä me on armoa tarvittu. Jos Herra olisikin sellainen, miten me joskus ajatellaan, että hän on julma ja kova, kyllä päitä putoisi. Kyllä ei olisi, kyllä me ollaan niin monta kertaa kuule niin uppiniskaisia, tottelemattomia ja epäileviä ja kaikkea semmoista on meidän elämässä. Nyt en puhu synnistä, vaan ihan tämmöistä, että ei tästä mitään tule. Ei se Jumalakaan minua kuule, ei hän auta, missä hän nyt on ja näin poispäin. Ja on kapina mieltä Herraa kohtaan, niin kun sä katot omaa elämässä ja huomaat, armoa on tosissaan tarvittu ja sitä on myös annettu. Kiitos Herralle, halleluja. Ja vasta lopussahan me tajutaan se, miten valtava tämä on. Ja nyt Raamattu sanoo, että laki on annettu Mooseksen kautta. Armo ja totuus ovat tulleet Jeesuksen Kristuksen kautta, halleluja. Sillä Jumala ei kukaan milloinkaan ole nähnyt. Ainut syntyinen Jumala, joka on isän rinnalla, on hänet ilmoittanut, kiitos Herralle. Eli Jeesus on ilmoittanut meille isän, halleluja. Ja nyt Raamattu kertoo tästä Jeesuksesta, joka on meidän Herramme. Hän yksin on tie, totuus ja elämä. Ei ole meille muuta pelastusta annettu. Raamattu sanoo, että ei ole mitään muuta pelastusta kuin Jeesuksessa Kristuksessa oleva pelastus. Ja hän on, niin kuin hän sanoo Johannes 14 ja 6, mistä sanoinkin jo, niin sanoo tällä lailla Jeesuksen nimessä, että itse Jeesus sanoo, minä olen tie, Jeesus tie, turvallinen tie, jossa me saadaan vaeltaa. Minä olen totuus ja elämä.
että kun me totuutta etsitään, vaikka tämä aika puhuu mitä tahansa ja tässä ajassa on monenlaisia ilmiöitä, mutta vain Jeesus Kristus on tie, totuus ja elämä. Ja se mitä on kirjoitettu Raamattuun, se tie vie perille. Ei sivupolut eivät vie yhtään minnekään, vaan sivupoluilta on palattava Kristuksen luokse, tehtävä parannus, uskottava evankeliumi, että pääsis kerran perille Jumalan luo taivaaseen. Kiitos Herralle, hallelujaa, Jeesuksen nimessä. Ja ei kukaan tule isän luo muutoin kuin minun kauttani, sanoo Jeesus. Eli toisin sanoen, tässäkin kun Jeesus puhuu ja opettaa, niin me nähdään hyvin selvästi sen, miten Jeesuksen puhe tai hänen persoonansa on hänen puheensa keskipiste. Hän puhuu nyt omasta itsestään, omasta siunauksestaan, että hän on ainoa tie ja myös ainoa ovi lammastarhaan. Lammastarhan ovi, kiitos Herralle, hallelujaa. Tässä Johannes sanookin näin, että 10 ja 9 ja 10 sanoo, minä olen ovi. Valtava ovi, voi että kun siitä menee sisälle, ei halua palata takaisin. Minä olen ovi. Vaikka maailmassa on monenlaisia polkuja, monenlaisia ovia, mutta jälleen vain Kristusovi vie ikuiseen elämään. Kaikki muut ovet vie minne sattuu, mutta Jeesusovi vie iankaikkiseen elämään. Kiitos Herralle. Kuka ikinä tulee sisälle minun kauttani? Hän pelastuu, siis Jeesuksen kautta. Tässä on jännä, kun me ollaan eletty tähän aikaan, niin jopa uudesti syntyneiden uskovien kesken syntyy keskustelua, olisiko muitakin teitä, olisiko taivaaseen muitakin teitä, onko muunlaista mahdollisuutta päästä taivaaseen. Jotkut jopa radiossa, deissä puhuu esimerkiksi islamista, muslimeista, että meillä on sama Jumala. Ei meillä ole samaa Jumala islamin kanssa. Islamilaiset ei peri taivasten valtakuntaa, ellei ne tule Jeesuksen kautta sisälle. Se on totuus, se on kirjoitettu Raamattuun, se on ihan turha niin kuin venkuilla näissä asioissa. Ei mikään Buddha tuo pelastusta. Ei kukaan toinen tuo pelastusta kuin Jeesus Kristus. Se on näin ja aamen, kiitos Herralle. Eli kuka tulee Jeesuksen kautta sisälle, hän pelastuu. Ja sitten hän käy sisälle ja ulos ja löytää laitumen. Kristus laitumen, kiitos Herralle, jos on valtavat siunaukset. Täällä on ne siunaukset sitten odotettavissa tällä laitumella. Ja kun tullaan tälle laitumelle ja pysytään tällä laitumella, ettei lähdetä etsimään niin kuin vääriä polkuja, niin hän avaa niitä ihania lähteitä. Koska tällä laitumella on myös lähteitä, jossa lampaat saavat juoda. Sieltä viriää ihania siunauksia, tulee sisäisiin maailmoihin aivan uutta öljyä, niin että kun siellä on masentunut ihminen, kun saa juoda tuosta purosta. Niin kuin näen tällä hetkellä semmoisen näyn, että on Kristuspuro. Se on valtavan kirkas on tuo vesi, mikä virtaa tuosta purosta. Ja se löytyy tällä laitumella ja kuule, kun sä hörppäät sitä vettä, sä juot sitä. Se vesi kuule muuttuu sussa iankaikkisen elämän lähteeksi ja se vesi parantaa sua sisäisesti. Ja kaikki ne haavat, ne mustelmat, ne kovettumat sun sisäisissä maailmoissa kuule alkaa ihanalla tavalla parantumaan, kun sä juot Jeesus virrasta vettä. Kiitos Herralle, hallelujaa. Ja tuo Jeesus virta parantaa myös sydän sairaat. Sä voit parantua tänään tässä kokouksessa, koska virta kun virtaa, siinä on kaikki ne ihmeet, kiitos Herralle, silloin saavutettavissa. Sitten kymmenes jae sanoo, että varas ei tuu muuta varten kuin varastaa. Siis varkaan tehtävä on varastaa, eihän se ymmärrä mitään muuta kuin varastaa. Se tappaa, se tuhoaa ja Jeesus sanoo, minä olen tullut tuomaan elämän ja yltäkylläisyyden. Kiitos Herralle, hallelujaa, Jeesuksen nimessä. Nyt nämä Jeesuksen sanat, jotka me luetaan Raamatusta, nämä kestää järkkymättöminä
kuule kautta ikuisuuksien Jeesuksen sana kestää. Se ei milloinkaan häviä, se ei milloinkaan katua, se ei milloinkaan muutu. Vaikka ihmiset tänä päivänä, ne muuttaa jopa Raamattua. Nyt on tulossa uusi Raamattu, joka on sukupuolineutraali. Mutta vaikka se on jo nettiversiona, ja vaikka kuinka näitä tulee, näitä uusia käännöksiä, Raamatun sana pysyy samana. Nämä uudet käännökset, nämä on semmoisia väännöksiä, kannattaa heti suoraan heittää pois, niitä ei kannata edes tutkia eikä miettiä. Ja tämä on aika jännä juttu, kuule, vuonna ihan siinä 80-luvun alussa minä näin semmoisen näyn. Siinä mulle Herra sanoi näyssä, että Raamatut kerätään pois. Oli kirjahylly, josta kerättiin Raamatut pois. Mä rupesin miettimään ja mä ajattelin, että tuo ei voi olla Herrasta. Ei Suomessa mitään Raamattuja pois tulla keräämään. Niin kuule Herra sanoi, että niitä ei kerätäkään sillä tavalla kuin sinä ajattelit sen. Koska mähän tietenkin ajattelin mun, mä oon sen Pohjanmaalta kotoisin, me ei osaa ajatella muuta kuin yhdellä tavalla. Että kun kirja otetaan hyllystä hyviä pois, se on sillä selvä. Niin Herra sanoi, että ei kerätä sillä lailla kuin sinä ajattelit. Vaan minun sanaani tullaan muuttamaan. Ja kun minun sanaani muutetaan, se ei olekaan enää minun sanaani, minun pelastava sanaani. Ja tämä on nyt tämän päivän todellisuutta. Raamattuja muutetaan ja kohta syntikysymys otetaan pois. Ja kerta kaikkiaan kaikki sen tähden, että saadaan vain nämä homot ja lesbot niin kuin kirkon piiriin toimintaan pappina kirkkoherroina, niin kuin niitä tänä päivänä jo on, ikävä kyllä, ja tulossa vapaisiin suuntiinkin, jos ei me valveuduta. Ja kuitenkin Raamattu sanoo, että he eivät peri taivasta valtakuntaa, niin meidän pitää olla tarkkana näissä asioissa ilman sitä, että me vihaisimme ketään, vaan meidän pitää rakastaa ihmistä niin paljon, että me pystytään kertomaan totuus. Koska vain totuus tuo pelastuksen ja siunauksen ihmisen elämään, eikä valhe. Se on ikävä asia, että uskovat rupeaa valehtelemaan ja pettämään ihmisiä sillä, että joo, kyllä näin mennään ja näin. Se on ikävä asia, mutta kiitos Herralle, että vielä on uskoa Suomen maassa. Eli Jumalan sana kestää järkkymättömänä, muuttumattomana loppuun asti, vaikka me muutamme sitä. Jumala ei muuta sanaansa, kiitos Herralle, hallelujaa. Raamattu sanoo, että Jeesuksen sanat, ajattelen, on henki ja elämä. Ajatellaan oikein omaakin elämää, niin nyt sana sanoo, että no henki ja elämä. Ja se elämä, mitä tämä sana esittää ja tuo meille esille, se on huolenpitoa. Niin valtavia sanoja, mitä Jeesus opettaa Raamatussa esimerkiksi, että meidän ei pitäisi koskaan murehtia mistään. Ajatella, älä mistään murehdi, sanoo Raamatussa. Vaan mitä meidän pitää tehdä? Tuoda kiitoksen kanssa Herralle murheet tiettäväksi. Raamatussa, että hän pitää huole. Siis tämä on elämää, jossa meistä huolehditaan. Meitä siunataan. Vaikka me välillä vaelletaankin pimeyden laaksojen kautta, niin sanotusti ahdistusten laaksojen kautta. Mutta se lopputulos on aina hyvä, koska tulee päivä, jolloin hän vapauttaa meidät meidän ahdistuksistamme. Kiitos Herralle, halleluja. Ja ahdistus saa aikaan vain hyvää meidän elämässä. Kiitos Herralle, halleluja. Jeesuksen nimessä. Nyt. Ajatellaan ihmisen iankaikkista kohtaloa. Kun lähdetään tältä kerran, niin jokaisella ihmisellä on iankaikkinen kohtalo. Ja nyt tuo ihmisen iankaikkisen kohtalon ratkaisee se asenne, mikä meillä on Jeesuksen sanoihin. Ajattele, se ratkaisee ihmisen iankaikkisen kohtalon. Ei sitä ratkaise se, että mikä mun asema on tässä yhteiskunnassa. Vaikka olisi niin hyvä ihminen, että ei tekisi kärpä sellekään pahaa. Ne ajattelee, ihmisen kohtalo ei ratkaise se, vaan ihmisen iankaikkisen elämän kohtalon ratkaisee ainoastaan se, mikä hänellä on asenne Jumalan sanaan. Niin kuin Matteus 7:24 sanoo näin eteenpäin, että sen tähden jokainen,
joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattavissa järkevään mieheen, joka rakensi talonsa kalliolle. Eli joka kuulee sanan, pitää sen sanan, tottelee sitä, on mies, joka rakensi kalliolle. Ja sitten tästä käy esille sitten, mitä tapahtuu, kun oli kalliolle rakennettu myrskyt, vaikeudet, ahdistukset, luonnon mullistukset tai mitä tahansa ihmiselämässä, ei voi horjuttaa sitä rakennusta, joka on rakennettu kalliolle, Kristus kalliolle. Mutta jos rakennetaankin kuule savelle tai hiekalle, se ei kestä. Koettelemusten tullessa ei kestä. Ahdistukset tulee, vaikeudet tulee. Jeesus kertoo, miten ihmiset luopuvat uskostaan ensimmäisten vaikeuksien tullessa. Se ei kestä, se oli rakennettu niin kuin hiekalle. Mua kerran mä sain tästä oikein konkreettisen raamattutunni, kun aikoinaan parikymmentä vuotta sitten niin ostettiin semmoinen mökki tuolta maalta. Ja me alettiin sitä sitten järven rannalla kunnostamaan. Niin ihmettelin, kun se oli se yksi ainoastaan, yksi niin kuin nurkka noussut tällä. Ja kaikki muut pysyivät pystyssä, mutta se oli vinksin vonksissa sitten se. Että siinä, ja me ruvettiin sitä perustusta sitten laittamaan kuntoon ja mä kaivoin niitä perustuksia. Niin yksi nurkka oli jätetty tuon verran savelle, että ei jaksettu kaivaa loppuun asti, kun siellä oli kallio siellä. No minä tein työtä siellä sitten ja kaivoin sen kallioon ja laitoin siihen sitten pikkasen hiekkaa ja ukkosen johdattimet. Kerta kaikkiaan nyt kestää. Ei ole sen jälkeen, kuule routa routina. Routa ei pysty meidän mökkiin. Kiitos Herralle. Halleluja. Se on kalliolle rakennettu. Ja silloin mulle Jumalan henki hyvin voimakkaasti puhuu, että näin se on ihmisen elämässä. Ei syntiä tarvitse paljon olla. Ei tarvitse olla mitään semmoisia suuria syntejä. Epäilys, pieni synti, tottelemattomuus. Raamattu sanoo, tottelemattomuus Jumalan sanaa kohtaan on taikuuden syntiä. Tottelemattomuus. Niin juuri nämä on niitä pieniä kettuja, joita meidän pitäisi ottaa kiinni, jotka turmelee viinitarhan ja estää siunaukset. Ja näin se on, että meidän elämässä, jos ei kaikki tuoda niin kuin valoon, ja sanota Jeesukselle, että pese, puhdista, mä tunnustan, anna anteeksi, ole armollinen. Niin se ei kestä se elämän perusta. Mä oikein hirvittää, kun mä ajattelen esimerkiksi omaa elämää, että jos olisi näin. On kyllä rukoillut sitä, että Herra, ota kiinni, jos tulee syntiä. Että ota kiinni niin, että ymmärrän. Kun joskus, jos tulee niin, että kun vintti pimenee, niin ettei näe eikä tajua. Niin rukoillut, että Herra, ota kiinni. Ettei mikään asia estäisi minulta iankaikkisen elämän pääsyä. Niin mä oon miettinyt sitä, että ajattelepa minkälainen tilanne se on, kun täältä lähetään. On joku pieni synti, jota hellitään, josta ei luovuta. Ja sitten kuule lähetään tästä ajasta ikuisuuteen ja portilla onkin kuule kyllä käsi, tumma käsi vastassa. Tämä edemmäksi et tule, on toinen tie, toinen ovi, mitä menet. Ja ajattelin, että toinen ovi vie ikuiseen kadotukseen. Vain sen pienen synnin tähden, koska ei ole pientä eikä suurta syntiä. On vain synti, joka erottaa ihmisen Jumalasta. Ja näin nimenomaan tämän ihmisen, niin kuin sanoin, iankaikkisen kohtalon ratkaisee se, että onko mä rehellinen, avoin, että mä oon valmis tuomaan kaikki valoon, että Jeesus pesee puhdista, silloin tulee hyvä. Herra ei kato meihin sillä lailla, jos meille tulee elämään vaikeuksia, ongelmia, tulee lankeemuksia. Silloin ne pitää tuoda Jeesukselle. Ne pitää tuoda sinne ja kertoa Jeesukselle, näin pääs käymään rehellisesti, avoimesti. Jotkut ihmiset, ne niin sitten kun niille tulee vaikka nyt sanotaan lankeemuselämää, ne vähättelee sitä. Ne hirveästi vähättelee ja kiertelee ja kaartelee kuin kissa kuumaa puuroa.
kun reilusti sanoisi, että upposin, että mastokin loppunäkemistä. Se olisi kaikkein niin kuin helpompaa toimia. Mä olen tavannut tämmöisiä henkilöitä, niin eräs sanoi, saarnamiehiä vielä. Otan kaksi esimerkkiä, kaksi ihmistä, joka lankesi, saarnamiehiä. Toinen suuttui hirveästi, kun sitten vaikka hän yritti koko ajan päästä saarnaamaan, no eihän kukaan antanut hänelle saarnapaikkoja, ei tietenkään. Hän meillekin munkin luottuli, että mun pitää antaa hänelle saarnaan vuoroja, no me ei annettu. Ja sitten loppujen lopuksi aikansa ruikutti, me ajattelin, että katsotaan. Annoi hänelle, mutta ihmiset ei tullut kuuntelemaan. Hän suuttui ja sanoi, että hän vietää Euroopan sinne, mikä ihmisoikeus jonnekin, että vetää oikeuteen teidät. Itse oli syyllinen lankeemuksensa. Syyttää lankeemuksesta meitä muita. Eli hänen Jumalan palveluksensa oli niiltä osin turha. Toki hän sitten jälkeenpäin on nöyrtynyt ja tehnyt parannuksen, mutta silloin sinä hetkenä. Toinen saarnamies oli, joka lankesi. Niin hän sanoi mulle, että kuule upposin niin syvälle, että ei mastokaan näkynyt. Ja tuli takaisin, teki parannuksen. Tänä päivänä hän on työssä ja saarnaa, julistaa evankeliumia, kiitos Herralle. Eli Herra vapauttaa, kun ihminen on rehellinen. Mutta jos vaan niin kuin itsessään, että ei se vähättelee ja häpeä ja tuumaa, että ei, niin ei onnistu. Näin se on. Eli toisin sanoen kannattaa olla rehellinen itsessään, eikä niin kuin hävetä Jeesuksen sanoja. Sitten on vielä muutama ajatus, Matteus. Tässä on hyvin tärkeä ajatus, tämä 13 ja 37 eteenpäin. Raamattu sanoo näin, tällä lailla, kunhan mä nyt löydän ensin sen kohan. 13.37 sanotaan näin, että hän vastasi, siis Jeesus vastasi, hyvän siemenen kylväjä on ihmisen poika. Pelto on maailma, mutta rikkavilja eli luste on pahan lapset. Vihamies, joka sen kylvi, on paholainen. Sadon korjuun aika on maailman loppu ja leikkuuväki on enkeli. Niin kuin rikkavilja eli luste kootaan ja poltetaan tulessa, niin tapahtuu maailman ajan lopussa, sanoo Raamattu. Ihmisen poika lähettää enkelinsä ja he kokoavat hänen valtakunnastaan kaikki, jotka ovat viettelykseksi ja kaikki, jotka harjoittavat vääryyttä ja heittävät heidät tuliseen pätsiin, siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Silloin vanhurskaat loistavat isänsä valtakunnassa niin kuin aurinko, jolla on korva kuulla, se kuulkoo. Nyt tässä on hyvin mielenkiintoinen ajatus se, että kun Jeesus puhuu rikkaviljasta eli lusteesta, että se tarkoittaa nimenomaan, että ne on näitä pahan lapsia. Mutta se, mikä kylvi, ajattelee, niin ei niiden läsnäolo tällä pellolla olekaan mikään sattuma. Ei se ole sattumaa, että ihmisten keskuudessa on sitä lustetta, eli rikkaviljaa. Koska paholainen kylvi tarkoituksellisesti sen lusteen aidon viljan sekaan. Ja tänään se näkyy hyvin voimakkaasti. Se on toisin sanoen osa saatanan strategiaa. Istuttaa tekopyhiä todellisten kristittyjen keskuuteen. Ja se on yksi niistä keinoista, jolla saatana pyrkii tekemään seurakunnan todistuksen turhaksi. Ajattele, miten se on kylvänyt juuri näitä rikkaviljaa. Miten nyt esimerkiksi tänä päivänä Homus Lesbos kirkon piirissä, siellä on pappeja, lesbopappeja, homopappeja, työntekijöitä, jotka ovat harjoittava homoutta. Paholainen kylvänyt heidän keskuuteen. Mä en henkilökohtaisesti hyväksy sitä, että homot ja lesbot on kirkon keskuudessa työntekijöinä. Mä en pysty sitä hyväksymään, koska he eivät peri iankaikkista elämää. Eli tämmöinen näkemys mulla on, sanokoon sitten tämä maailma mitä lystää, mutta se on Raamatun näkemys. Homot ja lesbot ei peri taivaasta valtakuntaa. Eli he saavat olla totta kai
maailmassa he ovatkin. Ja meidän tehtävä voittaa heitä Kristukselle, mutta sillä me ei voiteta, että me mielistellään. Se ei tuo voittoa, että me ruvetaan sitten hännystelemään heitä ja pitämään heitä uraa uurtajina, uuden evankeliumin valon tuojina meidän keskuuteemme. Ei. Ja nämä on niin paljon tapetilla viime aikoina nämä asiat, sen takia mä näistä puhun. Eli sielun vihollinen on nämä kylvänyt, ja Tessalonikalaiskirje toinen luku sanookin näin Jeesuksen nimessä. Toinen luku ja 11 jae Jumalan sana sanoo näin, että siksi Jumala lähettää heille voimakkaan eksytyksen. Ajattele, kun Jumala lähettää eksytyksen, niin että he uskovat valheen, jotta kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat mieltyneet vääryyteen. Eli ne, jotka ovat mieltyneet vääryyteen, ne tullaan tuomitsemaan. Eli jos mekin mielistellään, vääristellään asioita, eikä tuodakaan totuutta esille, silloin me ollaan vääryyden puolella, kun meidän pitää olla vääryyttä vastaan eikä puolella. Meidän pitää kertoa ihmisille, mikä tuo pelastuksen, kuinka pelastutaan, missä on valo. Silloin tullaan siunaukseen, kiitos Herralle. Eli siis sana on pelastuksen tien viitta jokaisen uudesti syntyneen ihmisen elämässä, kiitos Herralle. Ja Raamattu sanoo, se on sovituksen sana, se on armon sana, se on pelastuksen sana, se on elämän sana, totuuden sana, kiitos Herralle. Ja uskon sana on Raamatun sana, hallelujaa, Jeesuksen nimessä. Että kuule uskossa eteenpäin ja katsee Jeesukseen eikä lipsutella missään elämämme vaiheessa, vaan annetaan vapahtajan siunata meitä. Rukoillaan, että voitaisiin tehdä täyttä totta omassa elämässään, ja silloin meidän käy hyvin, kiitos Herralle, eikä niin kuin missään vaiheessa mennä mihinkään niin kuin vääryyteen ja näin poispäin. Jeesuksen nimessä. Kiitos Herralle. Halleluja. Eli miltä se tuntuu? Ei uskaltanut muut sanoa kuin Tommi, aamen. Okay. Ei, mennään Herran luo. Mä oikein tunnen sen, miten Jumalan hyvyys kutsuu meitä. Herra on hyvä silloin, kun me tullaan hänen luokseen. Ja todella, niin kuin sanotaan, että Herra, mä haluan, että sun sanasi valaisee minun sydämeni. Mä haluan uskoa Raamattuun, niin kuin se on kirjoitettu. Kiitos Herralle, hallelujaa, Jeesuksen nimessä. Haluaako joku kokea puhdistuksen ihmeen tänään Jeesuksen nimessä, että Jumalan pojan veri puhdistaa, siellä Herra näkee käsiä. Kiitos Herralle, Herra näkee käsiä.